Kanta-Hämeen maakunnan valmistelussa ja palveluissa näkyy alueen kolme vahvaa seutua: Hämeenlinna, Riihimäki ja Forssa. Sosiaali- ja terveyspalveluiden tarve on alueella jonkin verran keskimääräistä suurempaa, mutta tarve vakioidut kustannukset ovat puolestaan keskimääräistä matalammat. Terveyspalveluissa alueella on onnistuneesti otettu käyttöön perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon parhaita toimintamalleja, ja se näkyykin erikoissairaanhoidon hyvänä tuottavuutena ja matalina kustannuksina. Alueella toimii yhteispäivystys, ja se toimii, ja valvontaviranomainenkin antoi sen toimivuudesta positiivista palautetta. Yhteispäivystyksessä ammattilaisten osaamiseen näyttää panostetun. Asiakaskokemuksen perusteella perusterveydenhuollon palveluiden saatavuus on Kanta-Hämeessä maan paras, vaikkakin kiireettömän terveyskeskuslääkäri ajan saatavuus näyttäisi heikentyneen. Nuorille suunnattujen palvelujen vahvistamiselle näyttäisi olevan tarvetta. Perheiden palveluissa painopistettä voitaisiin siirtää aikaisempaa varhaisemmaksi. Kehitysvammaisten palvelurakenteen keventämisessä on maakunnassa jo onnistuttu. Sen sijaan ikääntyneiden palvelurakenne on raskas ja kallis. Samaan aikaan ikääntyneen väestön osuus kasvaa alueella voimakkaasti. Maakunnassa tilanteeseen on reagoitu ja muutossuunnitelma on tehty. Kanta-Hämeessä näkee kansallisen uudistuksen mukaisesti monialaisten palveluiden integraatio. Arvioinnissa yhteistyö maakuntaan on ollut sujuvaa ja erinomaista. Ilman maakunnan valmistelijoiden panostusta kokonaiskuvaa ei olisi pystynyt muodostamaan. Kiitokset Kanta-Hämeen valmistelijoille.